voisin tehdä tämmösen pelikatsauksen tällä kertaa. Katsellaan vähän minkälaisia pelejä olen ostanut tästä mahtavasta palvelusta, joka on Steam. Tää on aika mielenkiintoinen peli itsessä. Tuommoinen painovoimalla kikkailupeli. Tykkäsin pelata semmoisen 40 minuuttia. Sitten jäin vähän jumiin yhteen kohtaan, niin sitten jaksan. Joo, en oikein tykännyt. No, ihan ok peli tää Audiosurf, mutta ei mikään mahtava. En jotenkin vaan tommosista musiikkipeleistä sille erityisemmin välitä. No. No, ihan jees, sotapeli. Täytyy sanoa. Ja vielä jeesimpi sotapeli. Eli tämä on varmasti parempi kuin mitkä Call of Duty. Bloody Good Time, no ei kovin. Kovin kova peli. Itse asiassa pelasin tätä vaan jonkun tunnin ehkä. En ehkä sitäkään. Sitten tämä jotenkin bugitti sillä tavalla, että jäi pyörimään se peli. Se ohjelma jäi pyörimään sinne taustalle, niin siksi näkyy, että 6 tuntia olisi pelattu. En ole vielä pelannut. Oo, eipä oikein iskenyt tämäkään. Olen pelannut. Tässä on paskapeli. Siis todella surkea peli. Pelimekaniikaltaan ja juoneltaan ja ynnä muu. Tässä on ihan jees peli. Todella jees peli on tämä. Tää iski silloin, kun pelasin 2001, kun se oli vai milloin se oli, niin 2002. Tätä niin todella tykkäsin. Ja nyt pelasin sitten joskus vuosi sitten uudestaan tämä. En ehkä ihan yhtä paljon tykännyt, mutta emmeti hyvä peli siitä huolimatta. En tykännyt tästä sen sijaan, kun kokeilin Commandos-sarjan musta lammas niin sanotusti. Ei iskenyt ollenkaan. Vaikea peli. Paljon haastavampi kuin kakkonen. Kakkonen on semmoinen helpompi lähestyä. Tyylinen, mutta tää vaatii oikeesti jo, samoin tämä, niin pelaajalta jotain taitojakin. Tässä on aika jees peli kanssa. Ihan mukavaa naksuttelua. Joo. No, ihan jees toimintapeli. Ihan niinku sen ekan Far Cryn kohdalla kävi myös, niin samalla tavalla tässä vähän meni pilalle toi peli, kun tuli nää muukalaiset avaruudesta mukaan. Sitten se vähän pilasi sitä. Tää nyt ei oikein iskenu laisinkaan. En ole pelannut. Joo. Tää on aika hyvä peli. Siis todella hyvä peli. Juonellisesti ja pelimekaniikaltaan ja siltä kannalta, että miten paljon siihen pelikokemukseen voi vaikuttaa, niin erittäin hyvä peli. Ja olen ennakkotilannut sen Deus Ex Human Revolutionin ja
Se tulee sitten elokuussa. Jännä nähdä, että onko ne pystynyt samaan tasoon, mihin tässä pystyttiin. En ole palaan. Joo, tuli ostettu näitä autopeliä silloin, kun oli alennuksessa, niin oli monta peliä, jollain 16 eurolla, niin ei se tullut pelattua siihen. Tätä vähän pelasin ja... No ei nuo autopelit oikein sille iske, niin... Tämmönen indie-peli en oo pelannut vielä. Joo. Niin. Mitä tuohon nyt sanois? Ei yllä ykkösen tasolle millään. Melkein mä voisin sanoa huono peli. En oo pelannut. Vähemmän Doom 2 tuu pelattua, mutta... Kaipa tämä ihan... Melkein yhtä hyvä kuin ykkönen. Tämä ostin tänään. Pitää pelata se eka The Longest Journey ja sitten tämä sen jälkeen. Ihan jännää seikkailua olettaisin. Joo, en oo pelannut. En oo tätäkään pelannut, kaveri suositteli. Pitää sitä jossain vaiheessa kokeilla. Joo, Fallout 1. Oli alennuksessa, niin ostin semmosen pakkauksen, missä 1, 2 ja se Fallout Tactics. Täytyy sanoa, että mitä nyt 100 minuuttia olen pelannut, niin tää on kyllä aika kova peli. Ja täytyykin pelata sitä ihan kohta puoliin. Pelasin silloin joskus, kun yksi tuttava antoi semmosen piraattiversion tästä. Ei kun muistaakseni se oli, joo se oli kakkonen. Fallout 2, niin tätä tuli sitten vähän hakattua silloin. Ja en muistaakseni, en pelannut sitä läpi silloin. Mutta pidin sitä varmaan ihan mukavana pelin. Joo. Olen pelannut enemmän kuin 4 tuntia yhteensä. Minä itse asiassa tykkäsin tästä pelistä aika paljon. Ja en silleen oikein näe sitä negatiivista kritiikkiä. En niin kuin pysty käsittämään sitä, kun en vielä oikein tätä Fallout-sarjaa silleen kovin hyvin tunne. Olen pelannut tietysti New Vegasinkin läpi, niin kuin tämänkin, ja tykkäsin molemmista aika paljon. Tätä tuli kanssa pelattua jotenkin. Ei ollut läheskään yhtä hyvä kuin Fallout 2 silloin joskus kun pelasin. Final Doom. Joo. Ihan jees. Ei tosta mitään hyvää eikä huonoa sanottavaa oo. Semmosta ajantappomättöä varmaan. Joo, Flat Out. Siis mä tykkäsin siitä Flat Outista. Onks tää nyt se? Tää ei oo se kakkososa vaan. Onks se just tää se ykkönen vai mikä tää oli? Tämä vaiheessa sitten pelasin jossain vaiheessa, niin ihan mukava oli romuttaa autoa sinne. Ei tullut paljon pelailtua kuitenkaan. Joo, nyt päästään niihin asiapeleihin. Tätä ei tosin pyöri minun koneella. Tämä Steamin versio. Eli grafiikkaongelmat on aika... aika lailla ylitsee... niin musertavia. Ei pysty mitenkään pelaamaan, mutta... Mä tästä ykkösestä nyt niin hirveästi välittänyt, mutta kakkonen oli silloin
silloin vuonna 2000, kun pelailin tätä, niin aivan mahtava pelikokemus. Tuli hakattua ihan helvetisti silloin. Varmaan on kymmeniä tunteja tullut hakattua tätä. GTA 3 ei oikein iskenyt lähelle samalla tavalla kuin mitä Vice City, eli onko se sitten se harmaa värimaailma vai mikä se on. Varmaan juoneltaan kuitenkin ihan hyvä, mutta en muistaakseni ole tätä vielä pelannut läpi koskaan. Otetaanpas ihan järjestyksessä Vice City. Tällä hetkellä ajattelen, että se on paras GTA, mitä olen pelannut. Ja yksi parhaista peleistä. Joskin on kyllä jonkun verran aikaa vierähtänyt viime pelikerrasta. Tää olisi ihan hyvä vissiin verestää niitä muistoja. Että onko se pelkkää nostalgiaa? Vai mitä se on? Varmaan se on sitä, että aika kultaa muistut. Sen takia tää tuntuu niin mahtavalta peliä silloin aikoinaan. Että toi värimaailma niin on just semmonen iloinen. Musiikit on ihan mahtavia ja hahmot, juoni, kaikki on kohillaan tässä pelissä. Aika lähelle 10/10 peliin. Ja toinen ihan hemmetin kova peli kanssa. Ja GTA 4:stakin tykkään. Raskas peli vaan, ei muuta. Mutta hauska peli, samaten kuten tää DLC:kin siihen. Kova peli. Sitä ei tarvii varmaan selitellä sen enempää. Ihan niinku episode 1 ja 2